selittämättömän hyvää huomenta. Tervetuloa, Erkki. Sinä olet alkanut harrastaa vesivärimaalausta. Joo, tein tämän eilen illalla. Hieno, mitä se esittää? Mun seksuaalisuutta. Homo Petteri! Aamu-TV:ssä on homo! Niiden nettisivut sanoo 3. Ai tätä paskaa sä sitten kuuntelet? Mä olen todella pettynyt suhun. On yksin ajatusten raunioilla. Tuuli käy läpi pääni etelästä pohjoiseen. Jui se syvällinen henkilö. Elämä on sellaista. Öysti, täällä on ihminen, joka haluaa tehdä rikosilmoituksen. Hän on vanhempainyhdistyksestä. Lyön tätä vasaralla aina tasasunnein. Aina tasalta tähän näin. Tällä tavalla. Ai ja sun vaimos alasti. Mitä? Jumalauta! Miksi mun vaimo alasti? Anteeksi. Apua! Auttakaa nyt jumalauta! Lähetäks päivä kaljalle? Mä voin tulla kaljalle. On se jännä. Tuopit otetaan, juttua isketään. En mä kyllä sitten ole kiinnostunut. Ja sinä harrastat lintujen matkimista. Se on hieno homma. Joo. Lintuhan on ihmisen kanta isä. Aha. Mun vaimo, se on Suomen väkivaltaisin. Hette, hette. Mulla on viikko lomaa. Mennään jonnekin. Mä olen lomalla saamari hurmaava. Sinä siivoat aseman. Luento ymmärretty.